pass as beautiful as ever. Опа! Опер 50 кп. Справа, с ОВП. Кидай человек. Выходи, выходи, выходи! Ты! Что я, блядь, 45 Вид малый. Suolainen. Ihan vitun suolainen. Sitten Abipi Igor. Hetkonen Igor. Täällä. Mitä vittu se kattoo? Hetkonen Igor. Mitä helvettiä ne nyt niinku tekee? Ei vittu kaks kattoo Ivyy. Kooden. Tää on toinen vielä. Ammu! Osuu! Ammu kohtu! Ammu kohtu! Ei vittu. Ammu vittu kohti! Jack-naini hoitaa homman. Noob-team jätti käsikselle vähän työmaan. Taidokkaasti oli repesin samalle. Vaatii jo taitoa, et saa niinku väisäntyä tosta. Nyt ko vittu boss on. Ei toi on moni pysty. It's B. Twixi! Loppu se lagaaminen, tää sattuu kohta. Ei ku suu sattuu. Ei jumala! Miten toi no? Man, what are you doing? Ei mit. Вау, тогда у них какого-то веку. Юу. Вполне возможно, что и даже пятерых подряд. Найс. Пальмо. Охо-хо-хо-хо, витту! Пускай вам айны. Витту, байна пахова! Элкаш. Nyt se vasta tuli sitä. What? What? Mulla ei lagaa. Hei vitun pesarikod. Tai. Mitä vittu? Kaks saa tai. Vetti. Otin päällä. Ei vittu loppu selkää loppu. Makke selkää vittu. Tuohon se meni. Kyllä, kyllä, hieno peli. Toisen lavikko. Joo, toi on niin vitun legit. Oh! Sä vittu mikä mä olin. Mikä könnä taas vittu.
kuoli jaloista, täkästäsit. Hoi! Vittu mikä Dragonlore. Läpä. Oho! Melkein. Ja siinä viettiin Karilta jalat alta. Hei, sun aika lähet. Why you die? Why you die? You no help, man. What the fuck? You no help, man. Yeah, okay. Blame the team as you... This is team play, man. Why you no help? What are you doing, you fucking retard? What the fuck are you doing, man? Oh my god, you're so fucking mad, man. Vittu ignore, toi vitu 17. Oh, why you die, you're so bad. Dude, you're still bottom, shut up. Still got more kills than you, idiot. Doesn't matter, you're bottom. Learn to read. No, I haven't. Don't. Oh my god, you can't even understand the English, you fucking kills, can't. It's the points, man. Frags means kills, you retard. No, the points. Oh my god, you're stupid, both of you. Good score. Why you buy, you fucking retarded fucking Finnish motherfucker? You mad? Finnish nigger. No. Yes. I'm not bottom, you fucking idiot. Oh my god. So bad. Ei vittu, heitä mulle abi. Mitä vittua? Ei saa. Oi vittu. No niin. Vitun munkke menis töihin, saatana. Fläsäilee 3 kertaa midi. Oi. Fuck. Fuck this. Nice. GG boys, GG. You suck. Except Renekris. Except Renekris. I'm gonna fuck you on a 1-on-1. Except fucking pussy. Mitä helvettiä? No HP, man, no. Where? Oh no! On nyt sitten silleen, ettei aikaa vähän näy, juokset vaan sinne. Ei saatana! Mitä vittu?
tää vittua myös Dero. Mä oon näkökkäni uusiaan siellä. Suuri voi pesäväkki jää. Aasaittaa tää. Abaa, ve kunnia myö. Come to the plantation. Mikä? Blow, go to the plantation. Ah, oh, shit. Mäkki, mistä toi tuli vittu puusta? Oho. Tupotti syö. Tommi, hei. Jas. Hei! Mäkki, hei. Voi! Vittu, mikä jätkä. Mäkki, missäs alkoholi? Alkoholi. Vois, hetkonen. Tässä kestää animaatiossa niin kauan, niin mä kärkeen ryypätä sillä väli. Nyt vittu. Mitä vittu, mikä... Aha! Mitä tää tarkoittaa? Tuo plus nelosta. Kiva, että käänsit suunnan vitu autisti. Nyt on mulla loppuu viina kesken. Hetkonen. Vittu, mun pitää heittää vapee. Mitä vittua? Vittu ripperiinos. Ei saata. Vittu mikä homo. Kuulostaapa suoraan. Sillä on Juho neljä keltaista. Jota botti suolaa määkin. Vittu. Vittu ootte anaalista kaikki. Mä sanoin, botti vittu suolaa. Hyi saatana. Vitu homo. Hyvä botti. Hyvä botti. Mä laitoin GSG:n toimimaan. Eli sillä ei oo, eli botilla ei oo vihreetä. Eli jos mä pelaan tän, niin se joutuu nostamaan taas. Joo. No vittu se... Hei Mäkki, hyvin pelattu. Joo, vittu joutuu nostaa, joo, kyllä. Tää on ihan vittu outo uuno. Siis nolla kiertää kaikki ja... Aaaaaa! Vittu mikä jätkä. Turpa vittu, kiinni ja juosta kiinni. Vittu kun että niit vittu banneri. Sitä minä. Mennään tulla ylös jo. Juho on gay. Potti jakaa vähän tota. Hetkonen, report. Oh shit! Vittu! Excuse me! Hyvä potti. Ei vittu, mä painoin väärää nappia. Joo. Voi vittu. No mä oisin voinut hypätä sisään, mutta painoin vittu S, kun pitää painoin D-tä. Sä hyppäät ulos tästä bussista. Mä... Älä nyt, mä oon sun pienes... Oh! No! Niin? Vittu, tota... ootte homoja. Mäk, vittu, tervetuloa! Imekää lersiä! Tommi, mitä helvettiä? Vittu! Mäk, tervetuloa! Odottaa jaa-alue, ei lähde nyt sitten tähtäilemäänkaan, vaan juoksee suoraan ovia kohti, ja tää on aika mielenkiintoinen ratkaisu. Tää saattaa yllättää, vittu ammu kohti! Ei oo totta, ei! Ripulit on housussa, antakaa patokia! Jumalauta! Oi miten helppoa ja hauskaa tämä parhaimmillaan on. Vittu ammu kohti!